Tallenteen tarjoaa audiopankki.com. No niin, iltaa minunkin puolestani. Ja tosiaan tänään me menemme nyt sitten vähän sellaiseen toisenlaiseen aiheeseen kuin mitä parilla ensimmäisellä kerralla kävimme läpi ja mitä viime kerralla kävimme. Oikeastaan jatketaan aavistus tavallaan myös siitä, mistä viimeksi puhuin. Tässä tulette huomaamaan, mä lupasin puhua teille vähän siitä, että Jeesus on uusi Aadam ja aion siitäkin tänä iltana puhua, koska se liittyy nimittäin tähän aiheeseen. Jeesus Jumalan poikana. Jos mä ennen kuin mennään tähän itse, mitä mulla tuolla on tekstejä ja muuta, niin esittäisin teille kysymyksen, että mikähän mahtaa olla teidän mielestänne tausta sille, että Jeesusta kutsuttiin Jumalan pojaksi, niin mitä te vastaisitte? Jos teiltä kysyttäisiin, että miksi Jeesusta sanotaan Jumalan pojaksi, niin mitä te sanoisitte? Joo, totta, Pirkko. Sitten otetaan. Kyllä. Eli Ritval oli. Eikö vielä ajatuksia? Niin kuin tässä joku käsi heilahtunut, taisi olla samassa. Siellä on takapenkissä, ole hyvä. Joo. Ole hyvä. Mä ajattelen näin, että ihmistä täytyy tulla edustamaan joku, koska ihminen on tehnyt synnin, niin sitten täytyy tulla joku täydellinen edustamaan. Ja tätä mä mietin jatkuvasti tätä Jumala ja Jeesusta, niin kuin Jumalana. Ja sitten poikana, että mä nyt vähän erotellaan niitä, että Jumala niin kuin joku osa. No niin, niin kuin huomaatte, niin ei ollutkaan niin helppo kysymys. Joo, no tänään mä yritän vaan antaa teille vastauksen ja ainakin jonkinlaisen vastauksen. Tässä tuli joitakin piirteitä, mitkä kaikki pitää paikkansa, mutta mä yllätän teille todennäköisesti tänä iltana monella uudella piirteellä. Lähdetään liikkeelle. Ja onhan kaikilla Raamattu mukana, niin voidaan taas lukea yhdessä Raamatusta. Joo. Suuri osa mun teksteistä on Uudesta testamentista, että sekin riittää, jos se on mukana. Mulla on ihan pari asiaa vaan Vanha testamentin puolelta tällä kertaa. Okei, no niin. Ensinnäkin Jumalan poika-sanaa merkitsee useampaa eri asiaa Raamatussa. Sitä käytetään lankeamattomista Jumalan luomista olennoista. Mulla on nämä tekstit täällä, että mä voin näyttää ne täältä. Ja sanotaan näin Jobin 1 ja 6, että eräänä päivänä Jumalan pojat tulivat koolle ja asettuivat Herran eteen, myös saatana oli heidän joukossaan. Ja siinä vähän kun jatketaan tekstiä eteenpäin, niin sitten siellä 38. luvussa puhutaan, kun aamun tähdet riemuiten karkeloivat ja Jumalan pojat huusivat ääneen iloa. Siinä esitetään Jobille tämmöinen kysymys, että missä sinä olit, kun aamun tähdet riemuiten karkeloivat ja Jumalan pojat huusivat ääneen iloa. Ja nyt sitten se selitys tälle on sitten se, että nämä aamun tähdet viittaa enkeleihin. Nimittäin enkeleistä käytetään nimitystä aamutähti. Tosi Jeesuksestakin kyllä käytetään ilmestyskirjassa nimitystä aamutähti, mutta sitä käytetään myös enkeleistä. Mutta sitten kun herää kysymys, että miten nämä Jumalan pojat on. Mä muistaakseni viimeksi siitä jotain taisin vähän kertoa. Ja tuossa olin viime viikon loppuna Jyväskylässä pitämässä tilaisuuksia. Siellä itse asiassa kerroin tästä aiheesta enemmänkin, koska mulla oli Jobin kirja aiheena siellä. Eli ne olivat näitä lankeamattomia olentoja, mutta sitten mä kerron kohta pikkusen lisää, mitä nämä Jumalan pojat. Ja mistä se termi tulee? Se löytyy itse asiassa Raamatusta. Sitä käytetään Vanhassa testamentissa myös Daavidin jälkeläisistä. Nimenomaan niistä jälkeläistä, jotka ovat kuninkaita. Otetaan vaikka tuosta nuokin tekstit taas. Toisen Samuelin 7.14. Ja tässä puhutaan Salomosta tässä tekstissä.
ja Jumala puhuu Salomolle, ennustaa Daavidille. Minä olen oleva hänelle isä ja hän on oleva minulle poika. Ja jos hän tekee väärin, kuritan häntä niin kuin ihmiset lapsiaan. Ja sitten se psalmi 2 ja jae 7. Siinä puhutaan Daavidista itsestään, joka on sitten esikuva tulevasta Messiasta. Ja tätä kyseistä jaetta, se voi olla joissakin käännöksissä myös jae 8. Joissakin se vähän riippuu nyt käännöksestä, että mihin ne sen jaerajan laittaa, että onko tämä jakeessa 7 vai jakeessa 8. Hän sanoi minulle, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Ja tätä tekstiä itse asiassa Uusi testamentti lainaa useammankin kerran. Muun muassa apostolien tekojen 13. luvussa, kun siellä Paavali puhuu Jeesuksen ylösnousemuksesta, niin sitten hän sanoo, että tästähän sitä on jo sanottu vanhassa testamentissa, sitten hän lainaa tätä tekstiä. Mutta alun perin se tarkoitti Daavidia, tuo teksti. Kun tämä löytyisi taas tämä hiiri täältä. No niin. Sitten sitä käytetään myös vanhurskaista ihmisistä. Nyt jos teillä on se uudempi Raamatun käännös, niin valitettavasti siinä on pieni käännöskukkanen. Tässä nyt mä käytän tätä vanhempaa käännöstä, jossa sanotaan näin. Kun ihmiset alkoivat lisääntyä maan päälle ja heille syntyi tyttäriä, huomasivat Jumalan pojat, ja sitten mä olen itse laittanut sulkuihin Seetin jälkeläiset, ihmisten tyttäret, ihan sulkuihin Kainin jälkeläiset, ihaniksi ja ottivat vaimoikseen kaikki, jotka he parhaiksi katsoivat. Uudessa käännöksessä puhutaan jumalien pojista. No joo, siinä on tullut pieni moka. Sen tähden, että tuota sana Jumala on hebrean Elohim-sana, ja se on kyllä monikkomuoto. Mutta kun sillä tarkoitetaan taivaan Jumalaa, niin se täytyy kääntää yksikköön sen tähden, että hebrean kielessä monikkoa käytetään myös tällaisessa kunnioittavassa merkityksessä. Eikä se ei silloin tarkoita monikkoa, vaan yhtä ainoa, jota halutaan niin kuin korottaa ja ylistää yli muiden. Nyt mä tiedän, että tälle kyseiselle Raamatun jakeelle on esitetty toisenlainenkin selitys. Mutta tulette tämän päivän aikana huomaamaan, minkä tähden tämä on se oikea selitys. Jumalan pojat-termi ei tarkoita enkeleitä. Sillä tarkoitetaan niitä ihmisiä, jotka pysyivät uskollisena Jumalalle, kun taas sitten termillä ihmisten tyttäret ja ihmisten pojat, sillä tarkoitetaan niitä ihmisiä, jotka luopuivat Jumalasta. Eli tässä kyseisessä historiallisessa tilanteessa Seetin jälkeläisiä ja Kainin jälkeläisiä. Muistatteko, siellähän sanotaan, ihan siellä alkusivulla syntiin lankeemuksessa, siellä sanotaan Aadamista ja Eevasta, kun he lankesivat syntiin, Jumala sanoi, että ihminen on nyt tullut meidän kaltaiseksi, tietäen hyvän ja pahan siis. Ei sitä sanaa ihminen käytetään siinä vaiheessa nyt sitten siitä tilanteesta, kun ihminen oli jo langennut syntiin. Ja sen jälkeen niin tätä termiä Jumalan pojat käytetään ainoastaan Jumalan omista. Suomen kielessä Raamatun käännöksessä Uudessa testamentissa usein puhutaan Jumalan lapsista. Mutta alkukielessä itse asiassa tarkkaan ottaen puhutaan Jumalan pojista. Ja se johtuu siitä, että sitä sanaa poika sekä hebrean kielessä että sitten Uuden testamentin kreikassa käytetään nimenomaan niistä ihmisistä, jotka on uskollisia Jumalalle, olivat sitten miehiä tai naisia. Siitä niin kuin putoaa kokonaan se puoli pois, joka tarkoittaa sukupuolta. Ja sillä halutaan kuvata suhdetta Jumalaan. No sitten Israelin kansasta, siis koko kansakunnasta itse asiassa vanhassa testamentissa käytetään nimitystä Jumalan poika. Me löytyy esimerkiksi vaikka tuosta. Silloin sinun pitää, ja tämä on nyt sitten, mitä Jumala sanoo Moosekselle. Silloin sinun pitää sanoa Faaraolle. Näin sanoo Herra, Israel on minun esikoispoikani. Minä käskin sinua päästämään poikani minua palvelemaan. Siihen voisi aivan yhtä hyvin sitten sanoa, että hän on minun esikoislapseni, ja minä käskin sinua päästämään lapseni minua palvelemaan. Jos haluttaisiin käyttää tätä suomenkielisen käännöksen mukaista termiä. Se olisi aivan yhtä oikea käännös.
mutta tässä Vanhan testamentin puolella kääntäjät on halunnut säilyttää tämän alkuperäisen muodon siksi, että siinä tulee esiin se ajatus, että mitä sillä jumalanpoika-termillä tarkoitettiin alun perin. Niin kuin huomaatte, niin nyt se tarkoittaa kokonaista kansaa. No niin, taas vielä. Sitten sitä käytetään Aadamista. Tämän muistaakseni mainitsinkin jo viime kerran. Luukas 3.38. Hän oli, näin luultiin, Joosefin poika. Joosefin isä oli Eeli, tämän isä Matta, tämän Leevi, tämän Melki, tämän Janna, tämän Joosef, bla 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 bla, hirve putke lista, tämän Enos, tämän Set, tämän Aadam, tämän Jumala. Eli siis Jumala oli Aadamin isä. Loogisesti siis Aadam on Jumalan poika. Näin sitä alun perin tätä termiä Jumalan poika käytettiin. Nyt sitten se, mihinkä te viittasitte, pitää kyllä itsessään myös paikkansa. Mikään näistä edellistä niin ei ihan suoraan ole sama asia kuin missä mielessä Jeesus on Jumalan poika, mutta pitäkää nämä merkitykset mielessä, koska niillä on tekemistä Jeesuksen kanssa. Ja nimenomaan sen kanssa, miksi häntä kutsutaan Jumalan pojaksi. Esimerkiksi tuo merkitys 2.4.5, jos otetaan ne tuosta vielä äkkiä, eli Daavidin jälkeläinen, Israel ja Aadam. Niin ne on kaikki esikuvallisia merkityksiä. Ja ne kaikki sisältyy siihen nimikkeeseen Jumalan poika. Jeesus on, niin kuin mä viimeksi kerroin, että Jeesus elää omassa elämässään Vanhan testamentin historiaa uudestaan. Mä tänään käsittelen tätä kysymystä uudesta Aadamista vähän tarkemmin. Näytän teille esimerkkejä, niin te ymmärrätte, miten tämä siinä tilanteessa toimii. Hän on Daavidin jälkeläinen ja ihan samalla tavalla niin kuin historiallisesti Daavidin jälkeläinen, joka istui sinne Jumalan valtaistuimelle Jerusalemiin, maanpäälliselle valtaistuimelle, oli tietenkin Salomo. Niin samalla tavalla Jeesus on sitten se uusi ideaalinen Salomo, joka lupauksen mukaan istuu siihen Daavidin valtaistuimelle, joka oli se Jumalan valtaistuin siellä Jerusalemissa. Nyt ero on vaan tietenkin se, että kun Daavid istui maanpäällä maanpäällisessä Jerusalemissa, niin Jeesus istuu taivaassa taivaallisessa Jerusalemissa. Mutta siinä on niin kuin se esikuva kertoo jotain siitä todellisuudesta, joka liittyy Jeesukseen. Me katsottiin viimeksi noita tekstiä, joten ei mennä siihen, mutta ehkä nyt toi Matteus 21.9 voisi äkkiä katsoa, että siellähän ihmisjoukko itse tunnustaa, Jeesus ratsastaa aasintammalla Jerusalemiin kärsimysviikon aikana ja muutaman päivän kuluttua tästä sitten hänet ristiin laulitaan, niin tässä vaiheessa vielä kansa oli hänen puolellaan ja siellä sanotaan näitä ihmisjoukko, joka kulki hänen edellään ja perässä huusi Hoosianna, Daavidin poika. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä Hoosianna korkeuksissa. Eli toisaalta kansa tiedosti, että Jeesus oli Daavidin poika. Joka tarkoitti sitä Jumalan poikaa Vanhassa testamentissa. No, Raamatussa useammassakin paikassa sitten puhutaan siitä, että Jeesus on Jumalan poika uudessa testamentissa. Sekä Luukas 1.35, Gabriel ilmoittaa tämän jo ennen kuin Jeesus syntyy. Keskustellessaan Marian kanssa Gabriel ilmoittaa, että hänelle syntyisi Pyhän Hengen toimesta poika, jolle tulisi antaa nimeksi Jeesus ja häntä kutsutaan korkeimman pojaksi. Markuksen evankeliumissa, muuten tämä on mielenkiintoista, kun mä itse olen kirjoittanut tässä kommentaaria Markuksen evankeliumista niin viime aikoina, niin ihan se ensimmäinen jae ensimmäisessä luvussa sanoo näin, tässä uudessa käännöksessä, ilosanoma Jeesuksesta, Kristuksesta, Jumalan pojasta lähti liikkeelle näin. Eli Markuksen evankeliumissa ihan ensimmäinen jae kertoo meille, että Jeesus on Jumalan poika. Mutta sitten yllätys, yllätys. Siitä ei sanota sitten mitään sen enempää, että mitä se tarkoittaa. Mä käsittelen tänään kyllä Markusta vähän tarkemminkin. Markuksessa on nimittäin mielenkiintoinen opetus meille koskien tätä asiaa. Pietari vastaa Jeesuksen kysymykseen, kun siellä tuli kiistaa siitä, että kuka Jeesus oikein on sen kansanjoukon keskuudessa, joka kuunteli hänen opetuksiaan. Niin Jeesus kysyi teiltä, mitä te sanotte? Kuka minä teidän mielestänne olen?
kun sillä kansa arveli, että se on varmaan Elia tai Johannes Kastaja tai joku profeetta tai jotain. Jeesus sitten kysyi opetuslapsilta, että mitä te sanotte? Ja Pietari sanoi, että sinä olet korkeimman Jumalan poika. Ja meille Raamatussa on useampikin paikka, jossa isä itse taivaasta tunnustaa poikansa. Matteuksen 3.17, esimerkiksi Markuksen 1.11, se on se teksti, jossa puhutaan Jeesuksen kasteesta. Kuinka siinä, kun Jeesus menee kasteelle, niin taivaasta kuuluu tämä ääni. Markuksen 9 ja 7 voitaisiin oikeastaan lukea yhdessä se teksti. Se on se toinen paikka. Tämä teksti löytyy myös Matteuksesta, ja se on se kirkastusvuorikokemus. Se on toinen kerta, jossa Jumala tunnustaa Jeesuksen pojakseen. Olisiko joku lukea se ääni? Vaikka se on sama. Kiitos. Eli toisen kerran Jumala jo sitten ilmaa siinä. Itse asiassa muistatteko, missä hän teki sen kolmannen kerran? Evankeliumissa on itse asiassa kolmaskin kohta, jossa Jumala sanoo, että sinä olet minun rakas poikani. Mutta muistatteko, missä tilanteessa? Riitko? No tämä oli se kirkastusvuorikokemus. Eli toisinaan kasteessa ja kirkastusvuoro, ne oli tässä nämä molemmat. Missä se kolmas on? Siellä on kolmaskin. Mikä oli Raimo ajatus? Joo, ole hyvä. Ei. Kyyhkynen liittyy siihen kasteeseen. Aivan oikein. Se on se hetki, kun ne kreikkalaiset halusivat keskustella Jeesuksen kanssa. Ja silloin kuului ääni, että tämä on minun rakas poika. Joo. Kyllä, se on se kolmas kerta. Eli Jumala on itse asiassa kolme kertaa Jumala sanoo itse Jeesuksen olevan hänen oma poikansa. Mielenkiintoista, että se piti näille ei-juutalaisillekin ilmaista näin selvästi. Sitten se erikoinen piirre evankeliumissa on sitten se, voidaan tuosta ottaa pari tekstiä lukea yhdessä, niin, että paholainen ja nämä riivaajat eli demonit. Muuten ihan tällaisena kuriositeettina, niin meidän suomenkielisessä käännöksessä yleensä käytetään sanaa riivaaja henki, mutta kreikaksi se on daimonion, joka paremmin kääntyisi kyllä suomeksi sanalla demoni. Sen tähden, että daimonion tarkoittaa mitä tahansa jumalolentoa, ja Raamatussa sitä käytetään nimenomaan näistä langenneista enkeleistä, eli niistä enkeleistä, jotka menivät kapinaan paholaisen puolelle ja ovat siis demoneita. Se olisi ehkä vähän parempi käännös kuin se riivaajahenki, koska suomen kielessä tänä päivänä sana riivaajahenki ei oikein tahdo sanoa ihmiselle, että mitä se on, mistä siinä on kyse. Sen sijaan se kreikankielinen termi on hyvin yksiselitteinen, se tarkoittaa nimenomaan niitä enkeleitä, jotka ovat paholaisen kanssa liitossa ja sotivat Jumalaa vastaan. Myös juutalainen kansa kerran tulipa julistaneeksi Jeesuksen Jumalan pojaksi. Luetaan pari tekstiä. Luetaan vaikka Luukkaan 4.41. Mä haluan, että huomaatte nämä ja löydätte nämä Raamatusta itse nämä asiat, jos ne todella siellä on. Otetaan se vaikka se 4.41. Tämä on sellainen teksti, jossa nimenomaan tästä pahat henget, riivaat eli demonit puhuvat. Monissa lähti myös pakoja henkiä, jotka huusivat, sinä olet Jumalan poika, mutta Jeesus nuhteli niitä, eikä tallennut niiden puhua, koska ne tiesivät, että hän oli Messias. No niin,
Kiitos. Ja sitten otetaan vielä se Matteuksen 27:40. Eli siinä oli se, tämä riivaaja henget. Otetaan vielä sitten se Matteus 27:40. Kiitos. No niin kuin huomaatte, niin se on tällainen vähän ironista pilkkaa näiltä juutalaisen kansan hallitusmiehiltä. Tiedättekö, kun vertaa sitä sitten siihen Matteuksen 4. lukuun. Kuka se siellä sanoo tismalle ja sanoo, että jos olet. Eikä kyse ollut ollenkaan siitä, etteikö olisi, vaan jos olet. Tällainen herja. Niin, paholainenhan se siellä sanoo tismalleen samat sanat. Matteuksen idea oli, että nämä juutalaiset, näin, kansanjohtajat näin toteuttaessaan toimivat nimenomaan niin kuin paholainen halusi heidän toimivan. Eli toisaalta, että paholainen johti heidän toimintaansa. Sitten voisi ottaa vielä se Matteuksen 8 ja 29kin aivan hyvin tähän vielä. Siinä on jälleen tällainen termi, jota nyt sitten nämä riivaajahenget siinä puhuvat. Kiitos. No niin, niin kuin huomaatte, niin siinäkin kohtaa nämä riivaajahenget, pahat henget tunnustavat Jeesuksen Jumalan, mutta oikeastaan julistavat Jeesuksen Jumalan pojaksi, eivät he häntä tunnusta siis Jumalan pojaksi, vaan julistavat. Okei, mutta sitten Jeesus itse sanoi monta kertaa olevansa Jumalan poika. Tästä nyt voisi ottaa, mikä sanoista nyt valittaisi, otetaanko Johanneksen evankeliumista tällä kertaa, otetaan vaikka Johanneksen 5 ja 18-25. Saatte nämäkin tosiaan sitten tässä printattuna lähempänä joulua, kun tein teille sen vihkosen, niin nämä on kaikki siellä kyllä. Mä otin sen jakeen 18 tarkoituksella tähän mukaan. Vaikka siinä meidän uudessa Raamatun käännöksessä siihen väliotsikkoon laitettu sen jakeen 19 edelle, niin se oikeastaan se jae 18 liittyy siihen asiaan. Siinähän sanotaan, että tämä vain lisäsi juutalaisten halua ottaa Jeesus hengiltä. Hän ei ainoastaan rikkonut sapattikäskyä, vaan vieläpä sanoi Jumalaa omaksi isäkseen ja teki siten itsestään Jumalan vertaisen. Tässä on tietysti ehkä hyvä tietää, että sitten se sapaattikäsky, mitä Jeesus rikkoi, niin oli tietysti näiden juutalaisten kansanjohtajien se perinnäissääntökokoelma, eikä Jumalan 10 käskyn sapaattikäsky. No sitten meille sanotaan näin. Totisti, ei poika voi tehdä omin, ei voi mitään. Hän tekee vain sitä, mitä näkee isän tekevän. Mitä isä tekee, sitä tekee myös poika. Isä rakastaa poikaa ja näyttää hänelle kaiken, mitä itse tekee. Hän näyttää pojalle vielä suurempiakin tekoja sellaisia tähän myös, että niin kuin isä herättää kuolta antaa heille elämän, niin antaa myös poika elämän kenelle tahtoa. Mitä luulet, että tässä vaiheessa juutalaiset ajattelivat? Isä itse ei tuomitse ketään, vaan hän on antanut kaiken tuomiovallan pojalle, jotta kaikki kunnioittaisivat poikaa niin kuin he kunnioittavat isää. Se, joka ei kunnioita poikaa, ei kunnioita myöskään isää, joka on hänet lähettänyt. Totisesti, se, joka kuulee minun sanani ja uskoo minun lähettäjäni, on saanut ikuisen elämän. Hän ei joudu tuomittavaksi, vaan hän on jo siirtynyt kuolemasta elämään. Totisesti, tulee aika ja se on jo nyt, jolloin kuolleet kuulevat Jumalan pojan äänen. Ne, jotka sen kuulevat, saavat elää. Jeesus puhuu itsestään koko ajan kolmannessa persoonassa. Mutta hän puhuu itsestään koko ajan Jumala. Tässähän se konteksti on, kun häntä syytetään siitä, että hän tekee itsestään Jumalan vertaisen sanomalla itseään Jumalan pojaksi. Ei tämä ollut Jeesukselle mitenkään epäselvää. Hän tiesi tarkkaan ottaen, kuka hän oli.
Huomaatteko, että hän sanoo myös sen, että poika antaa elämän kenelle tahtoo? Nyt tässä tulee mukaan sellainen piirre siihen termiin poika, jota vanhassa testamentissa ei ole. Minäpä teen teille kysymyksen. Kuka voi antaa elämän? Ja vain Jumala. Ei kukaan muu. Ja nyt Jeesus sanoo, että hän on se, joka antaa elämän. Näillä sanoilla hän sanoo olevansa Jumala. Tämä on hyvin yksiselitteinen. Itse asiassa sehän tulee muuallakin esiin, varsinkin Johanneksen evankeliossa. Hän sanoo, että hän ei sano, että minulla on tie, totuus ja elämä. Hän sanoo, että minä olen tie, totuus ja elämä. Vai Jumala voi sanoa ne sanat? Koska ne nimittäin löytyy kaikki vanhasta testamentista niin, että Jumala siellä ne sanoo. No sitten tullaan tähän kohta tähän kysymykseen tästä kolminaisuudesta, että miten nyt sitten tämä isä ja poika, mikä se suhde on? Mä kerron kohta siitä lisäämällä töiden kaavakuvaan. Mutta että näillä sanoilla Jeesus julistaa olevansa vanhan testamentin Jahve. Täällä viimeksi sitä kysyttiin, tätä kysymystä. No tässä on yksi paikka, missä se tulee esiin. Näitä on paljon muitakin, mutta että varsinkin Johanneksen evankeliumissa tämä on yksi teema. Okei, sitten tämä mainittiinkin jo, että roomalainen sadan päämies tunnustaa Jeesuksen Jumalan pojaksi. Se oli siellä, kun Jeesus kuoli ristillä. Ja se sadan päämies näki kaiken sen tapahtuman, mitä siellä ympärillä tapahtui. Niin siellä kerrotaan, kuinka ne sotilaat pelästyivät. Ja sitten se sadan mies, joka oli periaatteessa pakana, niin tunnustaa, että totisesti tämä mies oli Jumalan poika. Jossa tietysti on sellainen pieni vinkki meille, että ehkäpä hän nyt ei sitten ihan niin pakana ollutkaan. Ehkäpä hänessä oli jonkinlainen uskon siemen itäämässä. Muistatteko nimittäin, mitä Johannes kirjoittaa siellä ensimmäisessä kirjeessä? Ei kukaan voi sanoa, ja mitä? Niin. Eli toisin sanoen pyhä henki vaikutti tämän sadanpäämiehen elämässä ja hänen sydämessä ja veti häntä totuuteen. No, tämä oikeastaan tuli esiin jo, tämä juutalaisen kansan johtajat. Nekin julistavat kyllä Jeesuksen Jumalan pojaksi, mutta he tekivät siivallisesti ihan samalla tavalla kuin paholainen siellä koetellessaan Jeesusta erämaassa. Mutta on ehkä hyvä huomata, että niinkin toimiessaan he silti sanoivat sen, mikä on oikeasti totta. Ja sitten tulee se mielenkiintoinen juttu Markuksen evankeliumista. Siinä on vähän tällaista retorista ironiaa. Tietääkö muuten kaikki, mitä sana retoriikka tarkoittaa? No, sillä tarkoitetaan tällaista puhetyyliä ja kirjoitustyyliä, jolla yritetään argumentoida niin, että toisaalta loppuu eväät. Tai niin kuin siinä Kalevalassa, miten se nyt menikään, että kuka se laulo, kenet sinne suohon. Se on retoriikkaa. Markuksen evankeliumissa on sellainen mielenkiintoinen idea, että juutalaisen kansan johtajat ei millään suostu tunnustamaan Jeesusta Jumalan pojaksi, vaikka Jumala, demonit ja pakana niin tekee. Niin juutalaiset ei suostu niin tekemään, siis nimenomaan ne kansan johtajat. Siinä ivatessa he kyllä tulevat julistaneeksi Jeesuksen Jumalan pojaksi, mutta he eivät tunnusta häntä Jumalan pojaksi. No niin, ja sitten tulee se merkitys jumaluudesta. Sana Jumalan poika on itse asiassa aramean kielessä synonyymi sanalle Jumala. Aramean kielessä sana ihmisen poika tarkoittaisi ihmistä. No, synonyymiä keskenään. Se on aramean kielen tapa ilmaista asioita. Jeesus sanoi itsestään sellaisia asioita, tässä nyt tuli jo esiin, joita voi vain Jumala sanoa. Joka asettaa meille heti sen
sen haasteen eteen, että joko Jeesus on sitä, mitä hän sanoi olevansa, tai sitten hän on maailmankaikkeuden suuri huijari. Ja mitään muuta vaihtoehtoa todellisuudessa ei ole. C.S. Lewis kirjoitti aikoinaan, että hän ei yhtään ymmärrä sellaisia ihmisiä, jotka pitävät Jeesusta vain hyvänä opettajana. Koska hyvä opettaja ei koskaan väitä olevansa Jumala. Vain Jumala voi sanoa olevansa Jumala. Eli joko Jeesus on Jumala, tai sitten hän on huijari. Mutta hän ei voi olla vain hyvä opettaja. Sitten se onkin valinta. Halutaanko me uskoa siihen, mitä Jeesus itsestään sanoi? Vain Jumala voi herättää kuolleet. Jeesus sillä, että hän herätti kuolleita, niin todisti sen, että hänellä on oikeus ja valta antaa elämä kenelle hän haluaa. Tosin sekään ei kyllä auttanut niiden juutalaisten kansan johtajien kohdalla, koska vaikka Jeesus herätti Lasaruksen kuolleista, niin muistatteko, mitä juutalaista kansan johtajista sanotaan? Niin, tapetaan se Lasaruskin. Niistä voidaan väittää, että Jeesus ei koskaan herättänyt Lasarusta. Eli ei se auttanut, että hän senkin ihmeen teki, että hän herätti Lasaruksen, joka oli ollut 4 päivää kuolleena. Ei silti uskonut. Eli toisin sanoen ihmisen on mahdollista paatua niin pitkälle, että vaikka Jumala mitä tekee, niin ihminen vaan ei halua kääntyä. Se on mahdollista. No, itse asiassa tämä ei ole mitenkään uutta, tämä Jumalan poika asia, sen tähden, että mehän tutkimme viimeksi jo tätä Vanhan testamentin ennusta sieltä Jesajan kirjasta. Ja jos olitte tarkkoja, ja mä uskon, että varmaan seurasitte tarkasti, niin huomasitte kyllä sen, mitä Jesaja itse asiassa sanoi. Kuka oli niin kuin se luvattu lapsi? Mitä hänestä sanottiin? Mä luen teille tämän tekstin nyt sieltä. Tämä on nyt se Immanuel-ennustuksen se osa, joka käsittelee sitä tulevaa todellista ideaalista Immanuelia. Se on se Jesajan kirjan 9. luvun jae 5 ja 6, mutta erityisesti nyt jae 5. Lapsi on syntynyt meille, poika on annettu meille, hän kantaa valtaa harteillaan. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvontuoja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Eli onko Vanhassa testamentissa kerrottu, että kuka tulee ihmiseksi? Ihan suoraan. Suuri on hänen valtansa ja rauha on loputon Daavidin valtaistuimella. Hänen valtakunnassaan oikeus ja vanhurskaus on sen perustus ja tuki nyt ja aina. Tämän saa aikaan Herran Sebaotin pyhä kiivaus. Ja kyllä meille Vanhassa testamentissa on suoraan kerrottu, kuka oli tulossa. Eli Jumala oli tulossa maan päälle ihmiseksi. Siitä sitten Uusi testamentti vaan kertoo, että kuinka se tapahtui. No niin, nyt tässä on sitten mielenkiintoinen pieni kaava. Toivottavasti mä en säikäytä kaikkia tällä kaavalla, mutta tässä nyt on, tämä yrittää tämä kaava jollakin tavalla nyt kutua yhteen nämä eri piirteet, joita tähän asti tässä käsiteltiin. Eli Aadam, joka oli siis ensimmäinen ihminen, jonka Jumala loi. Luomakunnan alku. On esikuva tulevasta Jumalan pojasta Jeesuksesta, joka on uuden ihmissuvun kantaisä. Hän ottaa sen Aadamin paikan itselleen. Hän on myös Messias, eli kuningas, joka tehtävä oli Daavidilla, ja jonka Daavidin kaltaisen kuninkuuden hän sitten saa. Ja hän on se Israelin kansa kollektiivisesti, eli hänen ympärilleen kootaan sitten se Jumalan todellinen Israelin kansa. Hän on se uuden Israelin kantaisä. Tai oikeastaan pitäisi ehkä käyttää paremminkin nimitystä uudistettu kuin sana uusi. Nimittäin se kreikan kielen sana uusi niin ei tarkoita uutta, sellaista mitä ei ole koskaan aikaisemmin ollut. Vaan se tarkoittaa, kreikan kielessä on 2 uusi sanaa. Se sana, jota käytetään esimerkiksi Uudesta testamentista, kaineeti ja deke, niin se kainee, niin se tarkoittaa uutta siinä merkityksessä, että jotain on otettu ja uudistettu ja muutettu. Mutta se on silti jo ollut olemassa. Se ei ole jotain semmoista, mikä vaan kokonaan uutta. Olihan Israelin kansakin kirjaimesti olemassa. Nyt tarvittiin vaan tilalle sitten se todellinen lopullinen Israel, johon se kaikki tähtäsi.
No tämä on nyt sitten Jeesuksen se inhimillinen puoli, eli hänen ihmisyytensä puoli. Mutta sitten se, että hän on Jumalan poika, siltä toiselta puolta katsoen kuvaa sitä hänen jumalallista olemustaan. Eli toisin sanoen, kun nämä lyödään yhteen, niin Raamatun opetus on hyvin yksiselitteinen, että Jeesus on yhtä aikaa Jumala ja ihminen. Tai niin kuin Johannes sen asian sanoisi, että alussa oli sana. Sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Ja jakeessa 14 sana tuli lihaksi. Nyt ystäväsi ei ole täällä tänään, mutta sen verran voisin kertoa tästä, että kun vanhasta testamentissa sanotaan, että Jumala on yksi. Viidennen Mooseksen 5. luvun jae 5. Hebraiksi Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Tänäkin päivänä juutalaisuuden uskon tunnustus. Eli kuule oi Israel, Herra on meidän Jumalamme, Herra yksin, tai Herra on yksi, kumminpäin se halutaan kääntää. Niin siinä se sana yksi on hebrean echad-sana, ja se ei tarkoita yhtä ainoaa. Hebrean kielessä on toinen sana, joka tarkoittaa yhtä ainoaa jakamatonta, se olisi yahid. Ja nyt meillä on kiva tietää sitten se, että Raamattu itse selittää meille, mitä se echad tarkoittaa, eli se yksi, jota sanotaan, että Jumala on yksi. Nimittäin luomiskertomuksessa meille sanotaan näin, että mies liittyköön vaimonsa ja tulkoon mitä? Siinä on se sana echad. No kertokaa mulle, millä tavalla avioparit on yksi. No se on yksi piirre. Mutta mitäs muuta? Tämä on tyypillinen länsimäinen ajatus. No se on ne lapset. Se ei riitä. Mitähän Jumala tarkoitti sille, että he tulevat yhdeksi lihaksi? Tarkoittiko hän sillä pelkästään sitä, että he saavat jälkeläisiä? Raino. Niin, kaksi erillistä persoonaa, jotka kasvavat yhdeksi kokonaisuudeksi. Jumala laati avioliiton sillä tavalla, että avioliitto on itse asiassa mallinnettu Jumalan kolmen persoonan välisen ykseyden kautta. Eli että aviopuolisot olisivat yhtä lailla yhtä kuin Jumalan kolme persoonaa ovat yhtä. Erilliset persoonat ja kuitenkin yksi jakamaton kokonaisuus. Siinäpä on muuten meidän aviopareille tekemistä. Itsekin olen jo kauan aikaa ollut naimisissa, niin ei se aina ihan niin helppoa ole se yhtenä oleminen. Mutta Jumalan ideaalinen malli on, että aviopuoliset kasvaisivat kaikessa yhteen. Henkisesti yhteen, fyysisesti yhteen, hengellisesti yhteen, sosiaalisesti yhteen ja niin edelleen. Niin sitä samaa kielikuvaa käytetään. Joo, ole hyvä. Tästä täytyy ymmärtää nyt sitä, millä tavalla hebrealaiset hahmottivat asioita. Oot ihan oikeassa. Monta kertaa he hahmottivat asioita niin, että katseltiin nimenomaan sitä poikaa tai perheen tai isää perheen päätä ja siihen sisällytettiin automaattisesti ne kaikki.
Mutta sitten on myös niinkin olemassa, että se sana veljet, joka se Paavali käyttää, että veljet ehkä niin ja niin, niin se monikkomuoto veljet on itse asiassa samanlainen tällainen ajatus. Sekin pitää sisällään kaikki, eikä vaan miehiä, vaan se pitää itse asiassa kaikki ihmiset sisällään. Se on samanlainen tällainen kaiken sisällyttävä, inklusiivinen ajattelu. Se on vähän toisenlaista tapaa ilmaista kuin miten me ajateltaisiin asioita. Ja sitten se perhekunta-käsite on ihan toinen sen ajan maailmassa kuin mitä se on meillä. Suomalainen Kelan virkailija sanoisi tänä päivänä ruokakunta. Sen tähden, että sen ajan yhteiskunnassa, missä nuo tekstit kirjoitettiin, se perhekunta tarkoitti kaikkia niitä ihmisiä, jotka asuvat samaan katon alla, olivat he sukua keskenään tai eivät. Jos samassa talossa asuttiin, niin se oli perhekunta. Oli heillä mitä tahansa tekemistä keskenään. Tai vaikka ei olisi ollut mitään tekemistä muuta tekemässä kuin se, että asuvat vain samaan katon alla, niin se oli silti perhekunta. Eli se termi perhekunta ei itse asiassa kerro sitä, että oliko kyseessä vaimo ja lapset, vai oliko kyseessä palvelijat, vai ystävät, vai ukki, vai eno, vai kukaan. Koska se pitää sisällä ihan kaiken mahdollisen. Sekin on taas vähän erilainen asia kuin mitä me sanoit. Ehkä se pitäisi käyttääkin ruokakunta seuraavassa käännöksessä. Näinhän Kela ainakin käyttää sanaa ruokakunta, että kunhan samassa talossa asutaan. Joo. Mutta niin kuin huomaatte, niin tämä oli aika paljon monisyisempi tämä piirre Jeesuksesta Jumalan poikana kuin mitä me on yleensä totuttu ajattelemaan. Koska tässä on paljon sellaisia piirteitä, jotka ei ole meille ihan välttämättä niin helppoja, kun ei me tunneta sitä hebraalaista ajatusmallia, millä tavalla asioita esitettiin. Okei, no sitten otetaan siitä Aadamista, mistä mä lupin. Oho, siinä on tullut kirjoitusvirhe näköjään. No, suotte varmaan anteeksi, tuolla on kaksi Aata. Ensinnäkin nyt sitten. Miksi Jeesus on uusi Aadam? Ja tämä on Paavalin roomalaiskirjeen 5.14. Nyt mä haluan, että te luette tämän tekstin. Paavalin roomalaiskirjeen 5.14. Koska tämä selittää itse asiassa monta asiaa Uudesta testamentista evankeliumeista. Niin, Aadam oli esikuva siitä, joka oli tuleva. Suoraan sanottu. Okei, no mitä se tarkoittaa? Alussa, kun Jumala loi ihmisen, ja muuten sana Aadam on hebreaa ja suomeksi ihminen. Ensimmäisen ihmisen nimi oli ihminen. Sen takia on hirveän vaikeaa välillä tietää, että tarkoitetaanko siinä tekstissä, kun sitä hebreaksi lukee sanaa ihminen niin kuin yleisterminä, vai pitäisikö se laittaa sana Aadam niin kuin erisnimenä, kun se on tismalleen sama sana. Ja sitten siinä on sellainen vinha tausta, että kun siinä tekstissä sanotaan, että Jumala muovaili maan tomusta ihmisen, niin tiedättekö mitä se maan tomu on hebreaksi? Pistäkää A loppuun, se on Aadama. Eli ihminen sana itse asiassa tulee maan tomuusta. Hyvin mielenkiintoinen sanaleikki alkutekstissä. Mutta nyt oleellista on se, että kun Jumala loi tämän maailman, niin mäpä luen teille tämän tekstin. Tämä on se Jumalan alkuperäinen suunnitelma ihmisen luomisessa. Ensimmäinen luku. Jakeesta 26. Jumala sanoi, tehkäämme, siinä on muuten monikko, ja nyt Jumalan persoonat keskustelee keskenään. Tehkäämme ihminen, tehkäämme hänet kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja, karjaeläimiä, maata ja kaikkia pikkueläimiä, joita maan päällä liikkuu. Ja Jumala loi ihmisen kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän loi. Hän hänet loi mieheksi ja naiseksi, hän loi heidät. Jumala siunasi heidät ja sanoi heille, olkaa hedelmälliset, lisääntykää ja täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Vallitkaa meren kaloja, taivaan lintuja ja kaikkia, mikä maan päällä elää ja liikkuu.
ja sitten tulee vielä tämä ravinto ja niin edelleen. Mutta nyt oleellista on se, että alussa oli kolme suhdetta. Ihmisellä oli täydellinen suhde toiseen ihmiseen, eli Aadamin ja Eevan välillä vallitsi täydellinen harmonia. Tämä on siis kuvaus ajasta ennen syntiinlankeemusta. Sitten heillä oli täydellinen suhde luomakuntaan, jossa Aadam asetettiin huolehtimaan ja hallitsemaan luomakuntaa, jonka Jumala oli luonut. Ja sen lisäksi sitten heillä oli täydellinen suhde Jumalaan. Ja kaikki nämä kolme suhdetta syntiinlankeemus rikkoo. Ja pelastussuunnitelmassa on itse asiassa kyse näiden kolmen täydellisen suhteen palauttamisesta ja ennallistamisesta ihmiseen. Eli Aadam sai valtansa kalat, taivaalliset ja kaiken mikä elää maan päällä. Ja kun Jeesus on, tämä on tällainen hauska lause, Jeesus on sellainen Aadam kuin Aadamin olisi tullut olla. Eli toisin sanoen Jeesuksen elämässä täytyy nämä kolme suhdetta toteutua, jotta se Jumalan alkuperäinen tarkoitus toteutuu. No niin. Hänellä oli täydellinen suhde Jumalaan. Kun hän tuli ihmiseksi, niin hän alisti itsensä uutena Aadamina alamaiseksi isälle. Ja nyt tämä on tärkeä huomata, Johanneksen 14.28. Luetaan tämä teksti. Koska mä tiedän, että tätä tekstiä ei aina oikein ymmärrä, että mitä Jeesus sillä tarkoittaa. Kuka vaan löytää, niin voisi lukea. Se loppu, isä on minua suurempi. No missä merkityksessä isä on poikaa suurempi? Onko Jumala Jumalaa suurempi? No ei. Mitä Jeesus tarkoitti, kun hän sanoi, että isä on minua suurempi? Niin. Just. Hän oli ottanut ihmisen osan. Aadamina, eli ihmisenä, hänen täytyi olla alamainen isälle ihan samalla tavalla, kun Aadam ennen syntiinlankeemusta alun perin oli alamainen Jumalalle. Sitä se tarkoittaa se teksti. Sitten kun hän puhuu ja opettaa, niin hän puhuu uutena Aadamina vain sen. Hän itse sanoi, että hän puhuu vain sen, minkä isä hänelle opettanut. No kyllähän hän Jumalana kaiken tietää. Mutta nyt oli kyse taas sitä hänen ihmisyydestään. Siitä, että hän on uusi Aadam. Ja hän puhui vain sen, minkä Jumala hänelle opetti. Aivan niin kuin alun perinkin oli tarkoitus, että Jumala oli antanut tietyn tehtävän Aadamille ja Aadam huolehtii siitä. Ja hän myös totteli isää kaikessa ja nimenomaan tässä tehtävässään uutena Aadamina. Eli hänellä oli se täydellinen suhde Jumalan kanssa, isän kanssa, joka alun perin oli tarkoitus Aadamilla olla ennen syntiinlankeemusta, joka sitten hajoaa syntiinlankeemuksessa. Ja näin eläessään tuon kyseisen suhteen uudestaan ja niin, että se toteutuu alkuperäisen suunnitelman mukaan, Jeesus kumoaa syntiinlankeemuksen aikaansaaman kirouksen tarkoituksen. Se kirous kumoutuu ja sen seuraukset. Hänellä oli täydellinen suhde ihmisiin. Hän huolehti ihmisistä, palveli heitä ja antoi henkensä heidän puolestaan. Markuksen 10.45 Jeesus itse sanoi näin. Ja Paavalin tämä suuri alkukirkon hymni, se Filippiläiskirjeen toisen luvun teksti on itse asiassa hymni, hän luopui oikeudestaan olla Jumalan vertainen. Voisin lukea sen teille tätäkin. Olkoon teillekin sellainen mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa ja alensi itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti.
Sen tähden Jumala on korottanut hänet yli kaiken ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. No mitä se tarkoittaa, että hänet on korotettu yli kaiken? Sehän oli alkuperäinen Aadamin tehtävä. Jumala korotti hänet luomakunnan yläpuolelle, huolehtimaan luomakunnasta. Jeesuksen nimen kunnioittaa on kaikkien polvistuttava, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla, ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, Jeesus Kristus on Herra. Hän eli täydellisen suhteen ihmisiin. Eli toisin sanoen se Aadamin ja Eevan välille tullut vihanpito, tai niin kuin amerikkalainen pastori sanoi, the blame game, syytöspeli. Ei se minun vika ole se syntynyt, on tuo vaimon vika, kun sinä sen mulle annoit sen vaimo. Niin se vihanpito, se syytöspeli, sekin kumoutuu. Ja samalla kumoutuu kaikki se ihmisten välinen ristiriita, joka syntiin lankimus toi mukana, kun hän elää uudestaan sen täydellisen ihmisenä olemisen. Ja sitten hänellä oli myös täydellinen suhde luomakuntaan. Hän hallitsi luonnonvoimia. Hän sanoo, vaikenen, niin meri tyyntyi. Myrsky lakkasi ja niin edelleen. Hän hallitsi veden kaloja. Opetuslapset oli siellä Genesaretin järvellä kalastamassa, eikä ollut koko yönä tullut mitään kalaa. Ne oli jo ihan uupuneita ja aikeissa lopettaa koko touhunsa. Sitten Jeesus antaa semmoisen kalastajien kannalta ihan typerän ohjeen. Heittäkää verkko sille veneen toiselle puolelle. Kaikki kalastajat tietää, että siltä puolta, millä käskettiin verkko heittää, niin ei taas ostettu yhtään kalaa, kun ei ollut tullut siltäkään puolta, millä se normaalisti kala on, ja koko yö oli se verkko ollut siellä puolella. Mutta koska he tunnistivat, kuka Jeesus oli, niin he heittivät sen verkon sille näin inhimillisesti katsoen ihan hölmölle puolelle. Ja kuinka se olikaan, heti tuli 153 kalaa. Eli siellä Aadam käyttää nyt sitä hallitusvaltaansa niihin kaloihin ja sanoo, että hypätkää kalat sinne verkkoon. Näin lainausmerkeissä. Onko kukaan muuten yrittänyt koskaan ratsastaa sellaisella aasintammalla, jota ei ole koulittu kyseiseen asiaan, jolla Jeesus ratsasti Jerusalemiin? En ole minäkään kokeillut, mutta minäpä tiedän tapauksen, jossa kyseistä asiaa kokeiltiin. Se päättyi alta sekunnin se kokeilu. Sellainen aasintamma, kun ei nimittäin laske ketään selkäänsä. Sieltä lentää kuin leppäkeppi. Mitään tällaista ei kuitenkaan tapahtunut Jeesuksen kohdalla, koska Jeesus oli se hallitsija, jonka se aasintammakin tunnusti, että tässä on se hänen herransa ja se uusi Aadam, joka tulikin minua hallita ja jota minun tuli palvella. Se on mahtanut olla kyllä aika erikoista, kun ne ihmiset ovat nähneet jotain sellaista, joka ei keneltäkään toiselta ikipäivänä olisi onnistunut. Mutta se on jälleen yksi todiste siitä, että hän on se Aadam sellaisena kuin Aadamin piti alun perin olla. Mutta menee vielä jännemmäksi. Jumala loi Eevan sillä tavalla, että Jumala vaivutti Aadamin uneen ja hänen kylkensä tehtiin haave ja se otti se kylkiluu. No, Jeesuspa vaipuu kuoleman uneen ja hänenkin kylkeensä tehtiin haava. Oletko koskaan miettinyt tätä? Eeva tehtiin sitä aukeavan kylkiluusta ja kuinkas ollakaan, Paavali sanoi, että seurakunta on se uusi Eeva, sen uuden Aadamin vaimo. Lukekaapa se Efesolaiskirjeen 5. luku jonakin päivänä, niin huomaatte, kuinka siellä Paavali ensin puhuu miehestä ja naisesta ja avioliitosta, ja just yhtäkkiä sanoo, että tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Eli toisin sanoen, se alkuperäinen avioliitto Aadamin ja Eevan välillä, se on esikuva Kristuksen ja seurakunnan välisestä suhteesta. Tai niin kuin Paavali sanoi, että minä olen kihlannut teidät yhdelle miehelle Kristukselle. Ja sitten se meidän kannalta kaikkein tärkein asia on se, että Jeesus kantaa sen Aadamin syntiinlankemuksen, eli synnin kiroukseen. Ja tässä tullaan nyt sitten sovitukseen. Orjan tappurat oli nimittäin osa sitä synnin kirousta. Eikä se ole sattumaa, että Jeesus kruunattiin sitten orjan tappuroilla, koska hän joutui niin kuin viimeistä pisaraa myöten maistamaan sen synnin kirouksen, joka alussa tuli.
Aadam joutuu, Aadamille sanotaan synnin kirouksen seurauksena, että otsahiessä hänen täytyy tehdä töitä. Ja meille kerrotaan Jeesuksesta, kuinka hän otsahiessä hikoilee. Ja hän hikoilee verta Getsemaanessa, kun se synnin taakka painetaan hänen päälleen. Kuinka hänet tehdään kiroukseksi meidän tähtemme, niin kuin Paavali sanoo. Aadam oli alun perin alasti. Niinpä Jeesus riippui alasti ristille. Onko moni muuten tiesi sitä, että kun roomalaiset ristiinnaulitsivat ihmisiä, niin siellä oltiin sitten tosiaankin kirjaimellisesti alasti. Mä en ole vielä nähnyt yhtään ainoita Jeesus-elokuvaa, jossa tämä olisi otettu huomioon. En tiedä, miten se sitten pitäisi niin kuin kuvata, että se olisi niin kuin sopivassa rajassa, mutta siis todellisuudessa se oli näin. Ei niillä ollut rihman kiertämään. Syy oli aika yksinkertainen. Tuon ajan yhteiskunnassa alastomuutta pidettiin suurimpana mahdollisena häpeänä. Ja ihmistä, jota haluttiin häväistä enemmän kuin mitään muuta, niin hänet riisuttiin alasti kaikkien nähden. Se oli ihan puhtaasti häpäisyteko. No niin. Kirouksen seurana tuli Aadamin osaksi kuolema, ja nyt Jeesus kuolee sitten sen kuoleman. Tässä puhutaan koko ajan sijaisuhrista. Tämä on se suuri Raamatun evankeliumin punainen lanka, kuinka Jeesus ottaa meidän paikkamme. Kuinka hän otti sen Aadamin paikan, niin hän ottaa sitä kautta meidän paikkamme. Koska kun Jeesus peruuttaa omalla elämällään ja kuolemallaan synnin seuraukset ja Aadamin tekemät virheet, niin me, jotka olemme Aadamin jälkeläisiä, tulemme automaattisesti osallisiksi tästä samasta asiasta. Sillä perusteella, että me otamme Jeesuksen vastaan ja siirrymme sieltä vanhan Aadamin suvusta uuden Aadamin sukuun. Sitähän se tarkoittaa. No, Paavali riittää sen sitten kasteeseen tuossa roomalaiskirjeen kuunnansuvussa, mutta se on juuri sitä, että jokainen ihminen maan päällä on sen vanhan Aadamin jälkeläinen. Meillä on mahdollisuus tulla uuden Aadamin hengellisiksi jälkeläisiksi, ottamalla Jeesus vastaan henkilökohtaisesti Herran ja vapahtajan. Okei, muutama sana lyhyesti tästä, mitä hän tekee, ja sitten voit esittää kysymyksiä. Markuksen evankeliumi. Markus toimii näin. Tämän huomaa, kun lukee ne paikat, jossa Markus käyttää sanaa Jumalan poika, ja se on todella vähän, mitä hän siitä sanoo. Mutta siinä on selvä teema. Ensin asia paljastetaan etukäteen jo lukijoille. Kaikki, jotka lukee Markuksen evankeliumi, tietää jo etukäteen, miten asia on, vaikka kukaan muu ei tunnu sitä asiaa ymmärtävän. Nimittäin alun perin se on isän ja pojan välinen salaisuus, jota ei kerrota kenellekään toiselle. Sitten se pikkuhiljaa paljastuu sillä tavalla, että vastapuoli tulee ja kertoo sen niin kuin supi-supi-tyyliin, että hei, tiesittekö muuten että? Sen takia hän siinä sanotaan, että Jeesus nimenomaan vaiensi nämä demonit, eikä sallinut niiden puhua, koska he tiesivät, kuka hän oli. Se oli tarkoitus pysyä salaisuutena siihen saakka, että risti paljastaa sen, kuka Jeesus on. No sitten Jeesus kertoo tästä asiasta etukäteen opetuslapsilleen ja sille sisäpiirille nimenomaan, puhuessaan jo kuolemastaankin. Sitten Jeesus itse julistaa olemuksensa, eli Jumalan, sen, että hän on Jumalan erässä vertauksessa, jonka hän kertoo. Ja sitten ristillä se salaisuus sitten paljastuu kaikille. Tämä on se, mitä Jumala halusi alun perin tehdä. Että risti on se, joka paljastaa, mistä kaikessa oli kysymys. Demonit yritti sotkea tämän asian tulemalla siihen väliin. Koska mitä se olisi tapahtunut, tai mitä he yrittivät, on tietysti se, että vanhan testamentin ajatukset mielessä, okei, Jumalan poika on Daavidin jälkeläinen, kuningas, no meiltä puuttui kuningas, täällä on näitä roomalaisia, hyvä, otetaan aseita, lähdetään kalistelle, nyt meillä on kunkku. Demonit yrittivät ajaa tilanteen siihen, että kansa tekee Jeesuksesta väkisin itselleen sellaisen kuninkaan, jota kansa sillä hetkellä ajattikin kaipaavansa, joka ei ollenkaan ollut Jumalan pelastussuunnitelman tarkoitus. Siihen se perustuu, miksi ne demonit tulivat väliin ja yrittivät tehdä omia tekoja, ne yrittivät sotkea se, mitä Jumala tekee. Eli toisin sanoen, lukija, isä ja poika, demonit, opetuslapset, vertauksen kuulijat ja sitten lopulta kaikki. Niin tässä on selvä tämmöinen, miten se kaava menee. Muuten siinä kasteessa tosiaan on se isän tunnus on alluusio sinne
toiseen lukuun, eli viittaus siihen Daavidin psalmiin. Ja itse asiassa se viittaa myös siihen kärsivään palvelijaan, Jesaja 53, se on se suuri evankeliumi luku Vanhassa testamentissa. Hän tekee erilaisia parannusihmeitä ja ajaa demonit ulos ihmistä. Tämä on nyt sitä, mitä sitten liittyy tähän hänen Jumalan poikana olemiseensa, että miten se näkyy hänen teoissaan. Näillä hän osoittaa olevansa korkeampi olento. Tästä me luettiinkin jo tekstiä, että hän kirkasvuorella puhui Elian ja Mooseksen kanssa kuolemasta Jerusalemista. Muuten, viimeksi puhumme tästä typologiasta, niin tässä kohtaa Luukkaan evankeliumissa on sana eksodus. Eli Jeesus puhui eksoduksestaan Jerusalemissa, eli toisin on Egyptistä lähdöstä. Eli kuinka se Jumalan kanssa lähti sieltä Egyptin pimeydestä kohti luvattua maata, niin nyt Jeesus sanoi, että itse asiassa hänen kuolemansa on juuri tällainen tapahtuma, jossa Jumalan kanssa viedään sieltä synnin kirouksesta, synnin pimeydestä luvattu maahan. Hengellisessä mielessä. Hän on se kärsivä palvelija. Ja Johanneksen evankeliumissa, sitten otan sen, en ota Matteusta ja Luukasta tänään. Jeesus on lähetetty ilmaisemaan, millainen isä on. Hän itse sanoi näin. Ja Johannes kertoo sen meille näin. Kaikille tuttu pienoisevankeliumi, Johanneksen 3.16. Tämä liittyy juuri siihen aadamina olemisen tehtävään. Hän ei voi tehdä mitään ilman isää. Isä oli se, joka hänen täytyy olla alisteinen isälle, ollakseen ihmisen sijainen. Muussa tapauksessa hän ei voisi ottaa ihmisen paikkaa. Mutta sitten hän on myös kuningas, joka on lähtenyt sotaan retkelle hankkiakseen valtakuntansa takaisin. Vaan se anastaja, joka anasti valtakunnan, niin otetaanpa se sitten takaisin. Onko mä muistanut kertoa teille, mitä sana evankeliumi tarkoittaa? Mä olisin muistaakseni jossakin sanonut, mutta mä en muista, onko mä sanonut teille sitä. Mä sanoisin kyllä Jyväskylässä tässä viimeisessä. Muistaako joku, että mä olisin sanonut siitä mitään? Okei. Okay. Joo, okei. Okay. Eli mä muistan kerran. Ei, sana evankeliumi, evangelion tarkoittaa sitä, että kenraali palaa voittoisalta sotaa retkeltä ja sitten sitä juhlitaan. Sitä se ilosanoma tarkoitti tuon ajan kielenkäytössä, eli evankeliumisana. Eli Jeesus on se kuningas, joka tulee nyt sieltä voittoisalta sotaa retkeltä. Hän on kukistanut ristillä tämän pahan valtakunnan ja ottanut sen valtakuntansa takaisin. Ja sitten on hyvä tietää, että luonnostaan jokainen ihminen on Jumalan poika siinä merkityksessä, että me olemme Aadamin jälkeläisiä. Mutta sehän ei riitä kenenkään pelastumiseen. Koska Aadam lankesi syntiin, hänen luonteensa turmeltui, ja sitten kun hänelle syntyi poikia, niin Seetistä sanotaan, että hän ei ollut enää hän ei ollut Jumalan kuva, Jumalan kaltainen. Hän sanoi, että Aadam sai pojan kaltaisensa, eli syntyvä ihminen oli sen langenneen Aadamin kaltainen, ja meistä jokaisesta tämä näkyy. Se täytyy saada meistä pois, ja ainoa tapa saada se pois on se, että se meidän entinen elämä päättyy. Ja uusi elämä alkaa, ja se on mahdollista vain, jos Jeesus sen meille antaa. Paavali puhuu sen tähden siitä, että tämä Jumalan poika isolla peellä, eli Jeesus adoptoi ihmisen, eli Jumalan pojan pienellä peellä, Jumalan perheeseen uskoisi, tulee Jumalan lapsi. Näin. Tuossa on viimeinen kuva. Mä halusin näyttää, että tämän Johanneksen evankeliumi on mielenkiintoinen siinä, että ensimmäisen luvun 18 ensimmäistä jaetta muodostaa tällaisen hebrealaisen runomitan, jossa se idea on siellä keskellä taas vaihteeksi. Huomaatte, niin siellä alussa puhutaan sanasta, joka on Jumalan luona. Ja sitten täällä puhutaan jälleen täällä jakassa 18 sanasta, joka on isän luona. Sitten puhutaan siitä, kuinka Jeesuksella on oma osansa luomissa, kuinka hän on luoja. Ja sitten meille siellä vastaparissa puhutaan siitä, kuinka hän on uudeksi luoja, eli aloittaa meissä sen luomisen uudestaan, jotta meistä voisi tulla sen uuden luomakunnan kansalaisia.
kuinka Jeesus on elämä ja valo, ja ne ovat Jumalan lahjoja, ja kuinka armo on Jumalan lahja. Molemmissa päissä on se, että Johannes Kastaja todistaa Jeesuksesta jotain. Ja sitten meille puhutaan siitä, kuinka sana täytyy tulla maailmaan ja sana tuli lihaksi. Ja sitten se keskellä oleva tähtäyspiste kuuluu meille. Tämä luen teille. Johanneksen evankeliumin 1, 12 ja 13. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden, tai vanha käännös sanoo voiman, alkukieli sanoo vallan, joka tarkoittaa molempia, eli oikeuden ja voiman, tulla Jumalan lapsiksi. Kaikille, jotka uskovat häneen, he eivät ole syntyneet verestä, eivätkä ruumiin halusta, eivät miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Johanneksen evankeliumin koko se alkupuheen tähtäyspiste on tässä näin. Edessä. Kun me uskossa otamme Jeesuksen vastaan, niin meistä tulee Jumalan lapsia. Siirrymme kuolemasta elämään, pimeydestä valkeuteen, katoavaisuudesta katoamattomuuteen ja niin edelleen. Okei, olisiko tullut ajatuksia? Nyt voitaisiin taas keskustella. Ole hyvä. Olen pitkään miettinyt sitä, että olisi tässä alunkielessä vaan maskuliinisia viitteitä, ettei lainkaan feminiinisia, kun ajateltiin Jumalan pojista, pojasta. Ja... Ei, on siellä feminiini. On siellä feminiini, mutta se monet niistä kohdista selittyy sillä, että kieltä käytettiin sillä tavalla, että kun puhuttiin maskuliinisesti, niin se automaattisesti sisälsi sen toisenkin puolen, koska se on se alkuperäisen suunnitelman mukaista. Maskuliini ja feminiinisyys, mies ja nainen on yhtä. Ei ne ole erillään. Siis tämä meidän syntiin langennut maailma on just se, joka tekee kaiken eroon. Ei se ollut Jumalan alkuperäinen tarkoitus. Alkuperäinen tarkoitus on, että se on yksi, josta käytetään sitä maskuliinisuutta. Joo. Kyllä. Kyllä. Sitä ei aina vaan osaa ajatella sillä tavalla, mutta kyllä se, sitä se tarkoittaa. Joo. Tiedän kenenkään ihmisen hikoilee verta. Joo. Nyt pitäisi kysyä joltakin lääkäriltä. Sitä en osaa sanoa. En ole koskaan lukenut mistään ainakaan. Mutta... ehkä se jossakin verenvuototaudissa saattaisi olla mahdollista, mutta sehän ei ole se oleellinen asia. Oleellinen asia on se, että se synnin kirous laitettiin hänen päälle ja sen tähden hän sitten hikoili verta. Mutta täytyisi kysyä joltakin lääkäriltä, en uskalla sanoa varmaksi asiaa. Mä voin tietysti kysyä, kun mä tunnen pari lääkäriä, että mitä he sanoisivat. Okei. No jos lääkäri on näin sanonut, niin sitten se on varmaan mahdollista. En ole sen alan asiantuntija, että osaisin siihen sanoa. Okei, kiitos Ahti. Ole hyvä. Joo. Kyllä. Hän on kulkenut se meidän tiemme, jotta meidät voitaisiin pelastaa. Rai. Jeesushan peitellisyydellä puhui itseään Jumalaan. Esimerkiksi varmaan ottaa kommentoissa. Viittasit tuossa esityksessä siinä. Siellä erään rikas mies, kun se rikas mies, joka tuli, että sanoi, että se on hyvä opettaja. Mies vastaa, että miksi sä voit olla hyväksi opettajaksi, paitsi Jumalaan. Myöhemmin
Aivan, no katsokaa, kun siinä oli hieno ironinen kysymys Jeesukselta. Aihaa. Te ette halua tunnustaa minua siksi, miksi minä sanon, ja kuitenkin te tulette sanomaan minusta asioita, jotka liittyy vain Jumalaan. Tässä on niin kuin ristiriita, että miten te toimitte. Ihan oikein. Varmaan uskoisin, että se nuorukone ehkä ymmärsi, mitä Jeesus tarkoitti sitten. Entäs muita ajatuksia? Meillä on vielä aikaa kohtuullisesti, kello on vasta 6:50. Ahti. Onko kysymys ensi kädessä ja viime kädessä onnistumisesta, kun Jeesus suuntautuu näin paljon ihmisen puolesta, niin onko tämä varma siitä, että ihminen voi onnistua myös? Uskokaa, että tietysti etupäässä näyttää paljon, mitä se merkitsee tämä kysymys. Mutta onko kysymys ihmisen onnistumisesta? Ja voiko? Meistä kukaan ei kykene samaa, mitä Jeesus teki. Siitä yksinkertaisesta syystä, että kun Jeesus tulee ihmiseksi, uudeksi Aadamiksi, niin hänellä ei ole sitä synnin turmelemaa luontoa, joka meillä on. Koska hänessä Jumala aloittaa alusta. Jos Jeesus olisi tullut synnin turmelemassa luontossa, niin eihän se olisi ollut uusi alku. Joten vastaus on, että ei. Me voimme, kun Jumala antaa meille tahdon ja tekemisen ja halun, niin elää kyllä Jumalan tahdolle kuuliaisena, mutta se ei ole sama asia kuin mitä Jeesus teki. Älkää koskaan langetko siihen ansaa, johon tiedän joidenkin ihmisten lankeavan, kun he alkavat ajatella, että okei, Jeesus tuli ihmiseksi ja minä olen ihminen, kyllä minä tässä pärjään, jos Jeesuskin pärjäsi. Ette pärjää. Tämä liittyy siihen puoleen, jossa hän on sen synnin turmeleman Aadamin kalta. Eli toisin hän kokee niitä samoja kiusauksia, samoja heikkouksia. Mutta se ero on siinä, että hänellä ei ole synnin turmelemaa luontoa niin kuin meillä. Jeesuksen ihmisyys on ainutlaatuinen. Tämä on tärkeää. Mitä Johannes sanoo kirjeessään, että hänessä ei ole syntiä. Johannes ei sano, että hän ei tehnyt syntiä, vaan hän sanoo, että hänessä ei ole syntiä, joka on enemmän kuin vain, että ei tekisi syntiä. Ensin Raimo jatkaa ja sitten sieltä ja sitten siitä. Joo, kyllä. Se on totta. No sit sisar sieltä. Roomalaiskirjeen 7. luku. Joo. Joo, meille kyllä puhutaan siitä, kuinka Jeesus vihastuu, mutta nyt on ero siinä, miksi hän vihastuu ja miksi me vihastutaan. Jeesuksen vihastuminen liittyy siihen, että se hänen jumalallinen luontonsa ei voinut hyväksyä sitä syntiä, mitä siinä ympärillä tehtiin. Joo, siis ei kaikki vihastuminen ei ole syntiä. Joo, se on totta. Kaikki vihastuminen ei ole syntiä. Jeesus sanoo, että vihastukaa, mutta älkää tehkö syntiä. Kaikki vihastuminen ei ole syntiä.
Joo, sitten tästä. Kyllä. Me ei voida mitään ottaa siitä pois, eikä me voida siihen mitään lisätä. Me voidaan ottaa se vastaan ja pysyä sen piirissä. Valinta on sitten, että voidaan toki tehdä sekin valinta, että jätetään Jumala ja mennään muualle. Se on aina mahdollista sekin. Mutta siis me ei voida siihen, mitä Jeesus tekee, lisätä mitään, eikä voida siitä mitään ottaa pois. Jeesuksen jumaluus ja ihmisyys tekevät hänestä ainutlaatuisen olennon koko maailmankaikkeudessa. Nyt täällä ei ole flappitaulua. Olisikohan täällä missään flappitaulua? Tietysti teoriassa voisin piirtää teille yhden pienen kaavan. Mä olen joskus tästä aikaisemmin puhunut. Miksi Jeesuksen ihmisyys ei ole sama kuin Aadamin ihmisyys, eikä se ole sama kuin meidän ihmisyys, vaan Jeesuksen ihmisyys on ainutlaatuinen. Jeesuksen täytyy voittaa kahdella rintamalla, kun meidän taistelu on yhdellä rintamalla. Sitten siellä takana. Kyllä. Aha, hei, me löydettiin flappitaulu. No hyvä, nyt kun löydettäisiin vielä kynä. Onko meillä kynää sitten? Okei, katsotaan sinusta. Okei, no niin, eli Aadam ennen syntiin lankeemusta oli synnitön. Ja Aadam jälkeen syntiin lankeemuksen oli synnin turmelema. No niin, kumpi ihmisyys täytyy Jeesuksella olla, jos hän olisi se uusi Aadam, uusi alku? Eli tämä näin. Riittääks? Ahti. Vakava kysymys. Jumala vedenpaisumuksessa hävitti ihmiset, sitä enää katui. Niin miten voidaan täydellisestä ymmärtää, että täydellinen voi myöskin katua? Mitä sanot siihen? No, tullaan siihen kohta. Mä kerron ensin tämän, mä voin sitten vastata siihen. Se ei ole ihan sama asia kuin katua sanaa Suomessa. Siinä on kyllä selitys. Aadam oli aluksi synnitön. Ja sitten hän oli synnin turmelma sen jälkeen. Missäs me ollaan? Eli me ollaan täällä.
Jos Jeesuksen ihmisyys olisi pelkästään synnitön, niin miten sitten me? Voiko hän olla meidän sijaisemme? Se tulee täältä. Eli Jumala aloittaa alusta. Tämä takaa sen, että hän on täydellinen sijaisuuri. Mikään muu ei ole täydellinen kuin se synnitön. Mutta jotta siitä olisi meille mitään hyötyä, niin tämän turmeluksen aikaansaama viaton, pistetään näin, viaton heikkous. Eli toisin sanoen kipu, särky, suru, jano, niin edelleen. Se tulee täältä. Nyt hän voi olla yhtä aikaa molempi. Hän on täydellinen ja silti hän voi ottaa meidän paikkamme. Eli hän on kärsinyt kaikki samat kiusaukset, kaikki samat kivut ja säryt kuin mekin. Ja silti Jumalalla on se takaportti koko ajan pelastuksessa, että hän on synnitön, vaikka me ei olla. Älkää ikinä ajatelko niin, että Jeesus olisi ollut synnin turmelema. Silloin hän tarvitsisi itse pelastajaa. Me tarvitaan pelastajaa. Eikö niin? Ja se, että hän on synnitön, takaa juuri sen, että me voidaan pelastua. Ja tähän ei tarvitse mitään laittaa lisää. Kuuliaisuus Jumalan tahdolle on sitten vaan seuraus siitä, että Jumala saa istuttaa tästä syntyvän periaatteen meidän sydämme. Se ei millään tavalla muuta sitä, mitä Jeesus tekee ristille. Eli niin kuin mä aina sanonut saarnoissa, niin ensin tulee armo, sitten tulee laki. Eikä toisinpäin. Siinä tulee sitten se yleinen. Joo, kyllä. Nimenomaan, katsokaa, jotta se voisi sitten toteutua, sitten tulee Pyhä Henki mukaan. Eli kun Jumalainen kolmas persoona ryhtyy toimenpiteisiin. Aivan oikein. Siinähän Paavali puhui nimenomaan roomalaiskirjan 8. luvussa sitten. Se on Paavalin teema. Otas nyt. Se ei ollut ihan noilla sanoilla, mutta se on hebrealaiskirjeessä. Se ajatus. Mutta se ei pidä sisällään tätä. Pitää olla tarkka, koska sitten Johannes sanoo tästä asiasta näin. Niin pitää laittaa niin kuin vierekkäin, muuten saattaa mennä. Katsokaa, se ongelma on se, että jos me uskotaan Jeesuksen olevan vain tätä, niin silloin putoaa perusta siltä, että hän olisi meidän sijaisemme ja esikuvamme. Eli toisaalta kuuliaisuus ei sitten olisi enää mahdollinen Pyhän Hengen kautta. Jos me uskotaan taas tähän näin pelkästään, niin tämä ajaa legalismi ja perfektionismi. Ja sitten ihminen yrittää pelastaa itsensä. Ja kumpikin ääripää on väärin. Se pitää olla tosi tarkkana. No, tämä menikin tosiaan, tämä meni systemaattisen teologian luennoksi. No sitten se Ahtin kysymys tästä, että Jumala katui. Oikeastaan se ei tarkoita sitä, että hän katui. Se, en tiedä, pitäisikö se kääntää, että häntä kadutti tai häntä murehdutti tai että hän tuli surulliseksi. Tai, mä en tiedä, mikä olisi hyvä. Sillä ei löydy suomen kielestä suoraan samaa tarkoittavaa sanaa. Olisiko harmillinen? Hän tuli harmilliseksi. Ihmisen vaelluksista, kun niitä täytyy tuhota niin paljon ja sillä tavalla. Jos on täydellinen, siihen ei voida mitään lisätä eikä mitään ottaa pois. Okei. Oliko Noa täydellinen?
Väärä vastaus. Jumala sanoi, että Noa oli täydellinen mies. No kuinka täydellinen Noa oli? Niin, eli kuinka täydellinen hän oli? No siinä mielessä hän oli täydellinen, että hän pyrkii noudattamaan Jumalan tahtoa kaikessa ja totti Jumalaa. Niin, hän oli täydellinen siinä vaelluksessaan, mihin asti hän oli Jumalan kanssa päässyt. Ja se ei tarkoita, että se kasvaminen päättyisi. Tai niin kuin Paavali sanoo Filippiläiskirjeen 3. luvussa, niin ei me olla täydellisiä, me ollaan vaan matkalla sitä kohti ja muutama jae myöhemmin sanotaan, että ja me ollaan täydellisiä. Me ollaan yhtä aikaa täydellisiä ja epätäydellisiä. Kuinka täydellinen on pieni vauva? Niin, kehityskaarti otetaan mukaan, se on täydellinen. Pieni vauva on pienenä vauvana täydellinen. Eli Noa oli täydellinen siinä hetkessä, mihin asti hän oli Jumalan kanssa päässyt. Niin ihan samalla tavalla kuin se pieni vauvakin alkaa pikkuhiljaa kasvaa aikuiseksi, niin se Noakin alkoi kasvaa sitten hengellisesti mielessä. Eli täydellisyys ei ole tämmöistä absoluuttista täydellisyyttä, mistä Raamattu puhuu, vaan se on täydellistä olemista siinä, mihin on päässyt Jumalan kanssa. Ja siinä voi koko ajan kasvaa. Jumala on sitten absoluuttisesti täydellinen. Ja se on eri asia. No ensin tästä ja sitten Raamattu. Mihin väliin sitten tulee ehdottomasti, että hänet otettiin pois, koska hän tuli Jumalan yhteydessä? Joo. No hänet otettiin tarkoituksella pois. No niin, Enok oli esikuva sitten niistä, jotka otetaan maan päältä kuolemaa näkemättä. Niin. Silloin ihan tarkoitus, miksi Enok otettiin tämmöisenä opetuksena pois. Hän eli niin lähellä Jumalaa, että Jumala otti hänet jo etukäteen täältä takeeksi, että meidätkin tätä kerrotetaan. Niin. Aivan. Se on psalmi, joo. Löytyy Kuhun kamaralta muuten se teksti, astronautit sen vei sinne aikoina. No niin, Raimo. Tämä vielä viittaa tähän kaupungissa, että näkyy tähän Raamatun teema, tai siis otetaan Raamatun paikka ja yhteistä, osataan käsittää siitä, että kaikki tietävä ei voi edetä. Mm. Joo, Jumala keskustelee ihmisen kanssa siellä, missä ihminen on, ihmisen tasolla, jotta me voitaisiin ymmärtää näitä asioita. Koska jos hän keskustelisi omalla tasollaan, niin se menisi täältä. Meillä olisi harmaata aavistusta, mistä hän puhui. Sen takia hänen täytyy niin kuin tulla aina meidän tasolle, jos hän haluaa meille jotain kertoa. Niin, että me voidaan ymmärtää se sanoma, mikä hänellä on meille. Se on aina hyvä muisto ja oikein. No nyt tästä syntyykin paljon keskustelua, se on hyvä, hyvä asia. Olisiko vielä ollut jotain? No, siellä on vielä yksi. Joo. Ei niin. Katsokaas, jos Jeesus ei olisi Jumala, toisaalta jos Jumala itse ei kantaisi vastuuta synnistä ja sitä rangaistusta, niin mitäs tapahtuisi? Riittäisikö jonkun luodun olennon kuolema maksamaan
syntivela, joka on ääretön? Ei. Ei. Kun ei ole kuin yksi ääretön olento maailmankaikkeudessa. Tässä se juuri onkin. Sen tähden minkään luodun olennot, vaikka kaikki luodut olennot kuolisivat jonkun yhden puolesta, niin sekään ei riittäisi. Vain ääretön voi kurua äärettömän kuilun umpeen. Tämä on Raamatun ehdoton teema. Se on ihan käsittämätön. En tiedä, oletteko koskaan harrastaneet tähtitiedettä? Mä joskus pienenä poikana harrastin sitä vähäsen, että mulla on pieni tuntuma sitä, mitä se on. Ja joskus lueskelen yhä edelleen tämmöisiä tähtitieteeseen liittyviä löytöjä, joita sattuu vaikka naseen tämä Hubble-teleskooppi. Tiedemiehet väitti tässä muutama vuosi sitten, että nyt ne on kuvannut maailmankaikkeuden rajaan. Ja mä vähän nauroin mielessä, että no joo, katsotaanpas mitä tapahtuu. Ei mennyt kauhean kauan, kun oli uutinen, että kun Hubblella saatiin vähän parempia kuvia, niin huomattiin, että ei se ollutkaan se raja siinä, missä se luultiin olevan. Ja sitten kun laskettiin, että mitäs kaikkea siinä pienessä palassa, ihan pienen pieni kulma maailmankaikkeutta, missä luultiin se raja olevan, niin sieltä löytyi 10 miljardia uutta galaksia. Jos yhdessä galaksissa on satoja miljardeja aurinkokuntia, niin voitte vaan kuvitella, kuinka paljon tavaraa sieltä löytyy lisää. Se menee niin kuin heti täältä, ei me voida millään käsittää niitä. Ja nyt sitten henkilö, joka on kaiken tämän luonut, syntyy ihmiseksi. Ja se on käsittämätön. Mutta hän teki sen sen tähden, että hän rakastaa meitä. Okei, nyt meidän aika on tässä mennyt ja jatketaan. No yksi kommentti lyhyesti. Paavalihan sanoo, että Jumala sovitti maailman itsensä kanssa pojassa. Jumalan pojan veri vaan voi ratkaista sen syntiongelman. Okei, nyt meidän aika on päättynyt. Pidetään tässä vielä loppurukous ja jatketaan se ensi kerralla. No niin, kiitos taivaassa siitä, että saatu olla tässä yhdessä ja löytää valtavia, ihmeellisiä näköaloja, Herra, sinun pelastussuunnitelmaasi. Olemme saaneet katsoa, millä tavalla Jeesus, sinä olet toteuttanut vanhan testamentin ennustuksia, kuinka sinä olet se ainutlaatuinen ihmisen pelastaja, Jumalan poika, sanan ihmeellisimmissä mahdollisissa merkityksessä. Sinä olet meidän luojamme, sinä olet meidän Herramme, sinä olet meidän lunastajamme, meidän vapahtajamme. Kiitämme, Herra, sinua kaikesta siitä hyvästä, jota olet jo tehnyt meidän hyväksemme. Salli meidän jälleen turvallisesti päästä kotimatkalle ja sitten jälleen ensi viikolla.